No niin, tervetuloa. Jakson numero, jota en edes muista. Ehkä 7 taitaa olla. Voi olla. Menee aika lähelle. Voi, joo, no sovitaan 7. Sovitaan 7. Nyt on paketoitu tähän lähetykseen aika paljon juhla-aiheita. Meillä on 1-vuotissynttärit torstaina, kun tämä julkaistaan. Liiga on puolivuodessa noin 32 peliä Jypillä pelattu. Plus, että tulee joulu. Kyllä. Onhan tämä nyt yhtä juhlaa? On, on. Ja nauhoitetaan tässä spesiaalitilassa. Kyllä. Täällä Hall of Famein, siis Jyväskylän jäähallilla tässä Hall of Famessa, jossa on niinku kaikki merkittävät tekijät Jypin historiasta. Hei, nopea arvotus, jätkät. Mitä yhdistää Tuomo Spielmannia, Jari Jääskeläistä ja Jyrki Välivaaraa? Niillä ei ole kohtu. Ne kaikki osti viime viikonloppuna mokkapaloja tuota Aurakkahallilta. Ostiko? Osti. Oho. Väkisin. Välivaara väkisin ja muut niin osti sille ihan myötämielisesti sinne. Mä sanoin, että nyt menee tuonne noin. Ei huono. Joo, ei. Mikä se oli tänne osuva prosentti? Kuinka moni söi mokkapalat loppuun asti? No kyllä, näin sitten mä kuvan vieressä katsoin, että miten pojat hoitaa homman siinä. Hyvin nöyrästi katsoin. Katsoin, että mua silmiä söivät silleen preussilaisesti. Oliko nonpadelleja vai ilman? Oli siellä joku, tämä oli ensimmäinen vanhempien kioski nyt tuossa, on poikani ikäluokassa U11, niin on siellä muutama harharetkeläinen, joka täräyttää näitä nonparelleja sinne, mutta minä koulin niistä kunnon kansalaisia vielä tässä tämän vuoden kuluessa. Se on kyllä hyvä. Mitäs sitten? Lähdetään itse asiaan. Mites Tommi? Onko pikkujouluja ollut tässä näin? No just mietit, että meillähän ei ole vielä omia ollut. Ei ole. Ei ole kyllä vielä. Ja kiire tulee. Mä oon vasta 5 nyt kerinyt käymään, eli tähän mahtuisi vielä kovaa aikaa ennen kuin joulu tulee viikon päästä. Mulla ei ole vielä yksiäkään. No sille just, miksi meillä on järjestetty. Miten sulla viime viikonloppuna meni sitten? Vauhdikkaasti. On se aina kuule lystikestä hommaa. Jopa niin kuin pikkusen kaihoisesti noista viimeisistä piti ottaa täys ilo irti, mutta onneksi tässä pian lähdetään uutta vuotta juhlimaan, niin nyt on sulavasti rapujuhlakaudesta saatu siirrettyä tähän pikkujoulukauteen, jolloin nyt sitten päästään niin kuin vihdoin juhlimaan tämä uutta vuotta, joka on tavallaan tämän kolmikon se kärkikynä niin sanotaan. Niin, kyllä. Eli päästään niin kuin siirtymään sinne todelliseen juhlasarjaan. Ei kahta ilman kolmatta. Ei missään tapauksessa. Ei, ja sitten eikö meillä tavoitteena, että monessa päivä nyt on 20. Mehän ensimmäinen jakso tehtiin tätä podcastia, eli 22. päivä, vai julkaistiin 22. Joo, päivä? Kyllä, eli tässä tulee tasan vuosi tulee väliä, kun tämä julkaistaan tämä juhlajakso. Jälleen 22. päivä, joka on ihan sattumoisin myös Hoki Jokisen syntymäpäivä. Ai 50-vuotis syntymäpäivä tänä vuonna. Lämpimät onnittelut. Kiitos teille. Kyllä, onneksi olkoon. Ja samassa varmaan, no ei, otetaan sen myöhemmin. Odotetaan mieleen. Mulla on uudet luistimet, sen mä olisin halunnut tuosta kertoa, mutta odotetaan, niin sekin vaan palata myöhemmin tässä, kun sekään homma ei ihan putkeen mennyt, kun niitä käytiin vähän hankkimassa. No mietinkin, että miksi sulla on tuo pelikassi mukaan, että sä olet esitellä sun kaikki varusteet, mutta ehkä me nyt kuitenkin jutella jostain muuta. Joo, mulla. Hyvä, mennäänkö aiheeseen? Mennään vaan. Kerrataan vähän edellisiä jaksoja, mitä tässä on ollut, niin kuunnellaanko meitä vai mitenkä tämän homma menee, koska joskus on käynyt semmoinen homma, että jotenkin on seurannut asia toistaan ja sitten kun viimeksi sanottiin, että ei ole ilmaisia lippuja eikä mitään muutakaan, niin nyt siellä poppakaupassa niin jaettiin jotain ilmaisia lippuja tuohon niin Jypin peliin. Kyllä, ja me saatiin tästä kuulijoilta vihje, että kattokaapa, teitä on ilmeisesti kuunneltu Instagramin kautta herrasmies, jonka nimeä en valitettavasti muista, mutta lähestyy tällä. Mutta vielä pakko sanoa, voi varmasti pitää paikkaansa, mutta tämähän oli viime vuonnakin tämä liikuntapääkaupunki juttu. Niin oli. Että kyllähän silloinkin jaettiin ilmaisia flaboja. No niin, no nyt sekin valuu siihen, ei kuunnella. Pilasin todellisuudessa niitä. Niin, mä ajattelin tälle pikkuisen rakentella tähän. Mä vähän rakentelin tähän, itse asiassa oli mun viimeisellä. Tää salli oli se. Se oli ihan hyvä haku, mutta vetää yli vaan viivalla. Joo, vedetään toistaiseksi yli, mutta uskotaan kuitenkin salaa siihen, että meitä kuunnellaan myös Jypin offiisin puolella. Ja sitten, mutta mä kävin siellä pop-appikaupassa. Hyvän näköistä kampetta. Ei näy tuossa, niitä kaikkia ei läheskään näy Jypin sivuilla. Ei näy, se on ihme. Ja sitten niin kuin vaimo sanoi, että hänkin voisi nyt hankkia se Jyppi-pipolta, kun poika pelaa Jypissä ja siellä pitäisi, niin kuin, vanhemmat varmaan haluaa pitää yhtä, että, nyt, niin kuin, että hän voisi nyt Jyppi-pipoa ottaa itselleen. Hän löytyi semmoisen hyvän näköiset semmoisen harmaa musta logo ja musta pipo. No sitten mä rupesin etsimään sitä fanisopista, että ei täällä jumalauta ole semmoista
musta. No sehän meni riitelyksi, että varmaan sillä on se. Mä ajattelin, varmaan ei ole täällä. Tulee itse katsomaan sinne. Siellä kaupassa on. Mä sitten selvä, lähdetään kauppaan käymään. Sitten mä luin sille rouvalle siinä, joka tällä Vipinpelissäkin on töissä. En kuule, kuoleksinkaan muista tota, niin, nimeä, ei ole Joutsenen Tiina. Luin siinä, että joo, että musta pipo, harmaa musta logo, löytyykö tupsu. Tossa on, ole hyvä. Sitten mä siinä seisoin sen pipon kanssa ja katsoin silleen, että aha. Sitten rupesin katsoa muutenkin, niin siinä kampetta oli ihan eri tavalla. Ja sitten pelaajista Wiedgreni sattui samaan aikaan sinne. Mm. Niin mulla tuli vaan mieleen siinä, että se on pikkusen siinä sivussa se pop-up kuitenkin. Niin on. Sä joudut katsomaan sitä oikeastaan sivulla, kun on tottunut siihen, että se on ollut siinä se kontti. Kyllä. Siinä edessä, siinä poveriessa. Niin, mulle tuli vaan mieleen siihen, että minkä helvetin takia siihen ei oikeasti laita joku patsastelemaan päiväksi. Joo, kun siinä on nyt semmoinen pieni myrskyn pahviständi, ei mitään muuta ole siinä ovella. Minä en huomannut koko pahviständiä, koska viime lauantaina piti rouvalle käydä ostamassa joululahjaa ja se ei meitä kuitenkaan kuuntele, ne oli semmoisia muumikippoja mitä oli ja sitten joo, että Prismassa on miinus 15. Minä yritin Prismaan sisälle sunnuntaina. Minä yritin sinne 2 tuntia etiin sellaista oikoreittiä, että auton saisi niinku alle kilometrin päähän. Niin eihän sille mitenkään mahtunut. Mä mietin sillä salaa päissäni siinä, että jos se päässä on nyt niin paljon porukkaa, niin pitäisikö mennä katsomaan se Jypin pop-up. Mutta en sitten mennyt, kun en saanut autoa siihen, jaksanut lähteä tarpumaan sitä kaukaa. Jostain yli olisi tullut jättää melkein hyvä, ettei kompassille. Ihan oikeasti, miettikää nyt sitä, kun joku vaan patsastelemaan sinne, se olisi niin, niin hyvä juttu. Se on, se on hyvä PR-paikka ennen joulua, pari viikkoa. Niin siellä on siis varmasti ja sitten niin kuin lapsia tosi paljon liikkeellä. Kyllä. Siis ja isovanhempia, jotka voisi ostaa ehkä lapsen lapsilleen tai lapsilleen sitten jotain jyppiaiheesta niin kaupasta, jos siinä pelaa ja seisoskelisi. Ohjaa sisään, että käykää katsomassa minkälainen valikoima. Nyt ollaan vähän uudistunut. Niin. Toivottavasti joku kuulija korjaa meitä, että siellä oli koko päivän patsastelemassa joku pelaaja. Se on ollut helvetin hyvä homma. Toivottavasti joku korjaa silleen, että sillä on ollut. Mutta pahoin pelkää, että sillä on lauantaina ollut pikkujoulu, että sillä ei kukaan ollut siinä. Ei välttämättä ainakaan kovin raikkaalla jalalla. Niin ei. Mullahan kävi kanssa tuossa, oliko se perjantai, niin tähän, nopeasti tähän kauppaan liittyvä yhteen sattuma, niin kävin ostamassa auton lumiharjan ja jääraapan Prismasta, kun Volkswagen-liikkeen korruptioharja hajosi, kun hakkasin jäitä lokasuista irti. Ja kun kävelin Prismasta kohti Seppää, jonka parkkihallissa auto oli lämpiämässä, niin tuli mieleen, että olisipa eräälle lähisukulaiselleni hieno ostaa jyppikalenteri ja siihen saada Severi Lahtisen nimikirjoitus ja hyvän joulun toivotukset. No, sitten ajattelin, että en jaksa ruveta asian eteen tekemään niin paljon vaivaa, että soittelemaan ja että missä pojat menee, joululomat on kuitenkin jo päällä tai alkamassa siinä. Niin menin syömään Sepän kotipizzaan, ei ole maksettu mainos. Ja näin siinä erään asiakkaan Vaajakoskelta, joka mainitsi sitten, muutama sana vaihdettiin Jypin tästä syksyn suorituksista ja mainitsi sitten, että tuossahan on tuo Severi Lahtinen ja Samuel Salonen syömässä tuossa Momentossa. Ei myöskään maksettu mainos. Ja sitten hän korjasi, että itse asiassa odottavat vielä ruokaa siellä. Ja minä olin jo syönyt, mä ajattelin, että nyt juman kautta, niin nyt on paikka iskeä. Ja mähän ampasin sinne Momentoon. No Samuel Salosta haastattelin tuossa Hurrikaanissa, niin oli helppo mennä siihen, kun oli vähän niin kuin tuttu mies. Ja Severi Lahtinen tervehti myöskin ystävällisesti. Ja esitin tämän asian, että olisiko Severi mahdollista, että jos käy tuosta Jyppi pop-up-liikkeestä ostamassa kalenterin ja suomalaisesta kirjakaupasta tussin, niin voisit kirjoittaa minun lähisukulaiselleni hyvän joulun toivotukset ja vetää siihen nimmarit. Ja totta kai, Severi oli sitä mieltä. Ja niin toimittiin, pojat jäi syömään ja minä lähdin ostoksille 3. kerta viikon sisään jyppikaupassa ja 2. kalenteri mukaan. Ja sitten minä marssin takaisin sinne, kun huomasin, että pojat on syönyt, niin hoidettiin niin sanotut muodollisuudet ja otettiin vielä Severin kanssa oikein fanikuva siinä. Aika pontevaa meininkiä. Surullinen puoli oli nyt tässä tarinassa se, että kun tämä pääsee tuonne Jypin valmennusjohdolle tämä tieto, että jätket on käynyt Momentossa syömässä, niin nyt tulee sitten 2 kierrosta enemmän lenkkiä. Molemmat söi pastaa, pelimiehet söi pastaa. Niin. Tässä paljastan heidän ruokavaliansa. Ei ollut mitään epäterveellistä lohta tai muuta. Siis tässä on pari kohtaa tässä tarinassa, mitkä ei millään tavalla niin kuin silleen mun mielestä kättele. Ensimmäiseksi joku Vaajakoskelta on mennyt Seppää, koska kaikki vaajakoskelaiset asioi Vaajalassa. Joo, ja Jysken varastomyymällä on vielä vähän aikaa auki. Hän oli siellä bisneslounaalla erään tukkuliikkeen edustajan kanssa.
Joo, nyt alkaa tulla jo niin paksua, koska vaajakoski. Siinä toinen tarina on se, että olet syömässä korjasi odottavat siinä, niin silloin jumalauta, siellä on joku väijynyt, niin että sä oot tehnyt kaksi semmoista reikää, semmoisen sanomalehteen ja kattonut sitä, että mitä siellä oikein tapahtui. Korjasi vielä perään. Ovat odottavat ruokaa. No, käsitin, että he olivat syöneet viereisessä pöydässä tai lähipöydissä siinä, joten ei tarvinnut edes talkata. Että sillä on niin Vaajakoskella jollain pitoa niin paljon tilillä, että pystyy menemään Momentoon syömään. Ei, kun hänelle tarjottiin. Nyt tämä kävi järjestä. Jyväskyläläinen tarjosi Vaaja. Siellä onko tukkuri niin hyvin? Kyllä. Tienaa. Mutta kuitenkin, kom si kom saa. Erittäin hienoa, että Jypillä on pop-up-kauppa Sepässä. Ja erittäin hienoa, että siellä on nyt liikuntapääkaupunki otteluun jaettu tuohon Tapanin päivälle ilmaislippuja. Mutta vielä kerran paino sille, että käyttäkää enemmän hyväksi tätä joulun aikaa, joulun alusaikaa. Joo, ja sitten nyt, kun se olisi ollut, kun se on vähän niin kuin oikeasti sängyn petaaminen aamulla tässä, että kun sä teet jouluaikana tiettyjä juttuja hyvin, niin sitten se tammikuussa ne tulee niin kuin himaan siinä. Vähän niin kuin töissäkin, että nyt valmistellaan niin kuin ensi vuotta. Mm-hmm. Niin, nyt sitten, okei, nyt on jaettu ilmaisia lippuja yhteen peliin. Selkeästi esille, mitä pelejä on tulossa. Mm-hmm. Pelaajia esille. Kaikkea mahdollista esille siinä. Ei se niin vaikeeta ole se. Any publicity, good publicity. Ja mitä enemmän näkyvyyttä, sen parempi. Että niin kyllä mä niin kuin... Mutta rupesin nyt miettimään vielä sitä, että nythän nimenomaan aika hyvä paikka harjoitella, koska ensi vuonna on Jypille ihan niin kuin juhlavuosi. Kyllä, marraskuun loppupuolella tulee 100-vuotisjuhla ja se alkaa käsittääkseni Jyväskylän kaupungin niin kuin liikunnan tämmöisellä museoesittelyllä jo tammikuussa tämä juhlavuosi. Hyvä juttu, koska minä en ole nähnyt yhtä mainosta asiasta. Ehkä yksi saattanut jossain vaiheessa olla jotakin, mutta eikä tästäkin olisi voinut niin kuin nyt jo sanoa, että ensi vuosi on 100 vuotta ja että tulee jäähalle katsomaan, miten se tulee näkymään peleissämme. Ja... Siitä mainittiin yhdessä Instagram-päivityksessä Jypin toimesta. Mutta mä mietin vaan sitä, että no varmasti voisi. En tiedä, eikö se olisi hassua mainostaa jo ensi kautta, koska nyt tavallaan olen... tätä kautta nyt pitäisi paukuttaa tässä. Niin, mutta niin ensi vuosi, joo kausi, mutta joo, ensi vuosi. No joo. Niin mä sitä kanssa, että jos on 100-vuotis, niin kuin silleen, voisi se aloittaa, että ensi kautta, kyllähän nyt sä voit ruveta pelaamaan ihan selkeästi sitä, että koska puhutaan sitä tulevaisuudesta. Onhan kaikilla meillä nämä kuuluisat ensi vuosi ja sitten 3- ja 5-vuotissuunnitelma, paitsi Tommilla. Mä mietin just sitä, niin, että Tommi onhan meillä kaikilla tulevaisuus, mutta ei meillä ihan kaikilla. Niin, sulla ei mitään muuta kuin se marraskuussa alkaa se, että ensimmäiset pikkujoulut ja sitten seuraavat 5 pikkujoulut. Niin. Carpe diem, vai oli, mikä se oli se elä hetkessä? Juuri näin. Tartu hetkeen, niin. Tommi elää kyllä se esimerkillistä elämää. Joo. Mutta joo, ei se mainontaa vaan lisää tuohon, sitä kaivataan niin nyt edelleenkin, että nyt kun, että tuotteitakin on hyvännäköistä kampetta. Niin on, no, siellä Jyppisopissa oli mukava, mä ostin sieltä myöskin teetä ja kahvia ja mitähän kaikkea sieltä tarttu mukaan. Mm. Ja äärimmäisen ystävällinen palvelu tämä naishenkilö, jonka nimeä minäkään en muista valitettavasti, mutta täältä niin hallintakin tuttu. Ja sitten vielä yksi asia siitä niistä markkinointikamasta. Tämä Rikun paitahan on helvetin hyvä esimerkki siitä, miten tehdään hienoja asioille joulupaita. Valitettavasti tuossa nyt on tuo hirvi, tuo näyttää semmoista erään kilpailevan traktorimerkki, vihreän sellaisen niin mainokselta, jolloin ne jouttiin kieltämään. Jonka jälkimmäinen osa nimeä ei muistuta englanninkielistä sanaa peura, juuri lainkaan. Niin, kyllä. Hyvä hita. Mutta joo, niin siis... Tämmöistä kampetta lisää. Sitten mä edelleenkin toivoisin sen jutun, että olisi unohdettaisiin ehkä nämä perusvalmistajat, mitä on. Mm. Ottaa sitä poweria, ottaa sitä CCM, vai kun IFKlla on niitä semmoisia, missä ne pelipäät, että kaikki narut tulee tähän, nämä semmoisia huppareita. Vähän pienempi kate, vähän enemmän laatua ylöspäin siinä hommassa. HPKlla on Kraftin takkeja. Niin on. Tuolla Kärpillä on Kraftin takkeja. Niin mun mielestä voisi niinku panostaa siihen laatuun vähän enemmän. Se on sitten, kun nämä vakiomerkit sitten, Fruit of the Loom ja mikä se on se, Klikue, kyllä. Joo, siis... semmoinen, sanotaan, että vähän personoitaisiin niitä tuotteita, koska valmistajia näille tuotteille on paljon. Ja nykyaikana tietysti internetin kautta niin on aika helppo niitä myöskin bongailla. Niin olen useammankin fanin kanssa täällä hallilla jutellut pelien erätauolla, että tämmöinen esimerkiksi IFK-huppari, missä on justiinsa nyörit kaulassa ja näyttää pelipaidalta,
niin sen voisi ostaa vaikka se maksaa 100. Ei se, se ei ole ongelma se hinta, kun se olisi laadukas, tyylikäs ja uniikki. Niin. Nyt jos Asko vaan keksii joku semmoinen Jyväskylä ikään kuin oma jippo, koska kohtaan tulee taas vuoden vaihde ja sitten tulee HIFKiltä kaikki aika ehkä yksi nerokkaammista markkinoita tempuista. Bully. Se tuli jo. No se oli tietenkin. Ei, se oli mun mielestä aivan siis, se sanotaan, että kustannustehokkain maskotti, mitä on koskaan. Kyllä, näettekö S-pelit? S-pelissä S-sien kannattajalla oli punainen muoviämpäri päässä, johon oli tussilla piirretty silmät en, suuhun. Oli ihan se nyt semmoinen, että on tota... Me soidettu tuolle laskuvarjokerholle ja sanoin, että onko täällä yhtään niitä sellaisia reveneet toisen maailmansodan versioita tuosta neuvostoarmeijasta, kun punainen tarvitaan tuo. Ja sitten se on löyty päälle ja mä katsoin sitä Twitter-päivitystä, mutta ei hyvää luoja sentään. Joo. Se. Niin kun antakaa nyt armoa vähän, että kun IFK on brändi, niin sitten on tommonen tommosella Spock-tervehdyksellä tervehtyvä Leonard, semmonen ämpäripäinen, niin oikeesti Leonard Nimoy tulee sieltä tälleen pelille, se oikeesti lapsi pelkää. No joo, se ei nääkään, mihin se törmää, se vetää sille. Mä nostan hattua sille lapselle, joka tässä Twitter-kuvassa oli Harri Hylkeen ja Bullin välissä. Oli kyllä kova luontoinen ja kova hermonen lapsi. Mut vielä siis, palaan siihen HIFKin markkinointikampanjaan. Missä aina vuoden ensimmäiselle lapsille, joka syntyy, lähtee se HIFK-podi ja eli-ikäinen kausikortti. Totta. Joo. Aivan nerokas. Joka vuosi lehdissä aina tulee tämä ja tämä lapsi sen sai. Ihan niin kuin maailman halvin mainos. Kyllä. Ja mä mietin, että mikä olisi semmoinen Jyväskylä sama, koska en tämä samaa voi tietenkään kopioida. Että pitääkö se vie sitten vuoden viimeiselle kuolleelle vai mitä kautta sitä lähdetään kääntämään. Mutta joku semmoinen... Niin kuin joku vastaavallainen jippo. Kyllä. Se on ihan mieletön. On. Tuo on aika, en muistanutkaan, siis olen nähnyt useana vuonna tämän tempauksen. Tuo on hyvä. Ja on itse asiassa se bulihommakin, niin toden totta, melkoinen sissimarkkinointi. Kyllä. Olihan se niinku todella osuva tietyllä tavalla. Tällä päästiin kyllä lööppeihin. Ja nyt yksi semmoinen positiivinen juttu kanssa, niin kyllä mä oon tykännyt tosta Myrskyn TikTok-hommasta. Tietyllä tavalla siinäkin, kun en tiedä, ootteko TikTokkaajia. Ei. Ei. Miten mä näen, Heikki, sun tanssivideoita siellä, kun jatkuvalla syötillä? Sä et tiedä yhtään, mistä mä puhun. Heikki tekee jollain salanimellä. Tai sitten onko kotona joku, kenties paparazzi? Ei, TikTokissa humpajuoni. Lyhyitä videoita, jotka lähtee leviämään. Lähtenyt siitä tanssivideosta, mutta kyllähän sinne tuupataan ihan mitä vaan. Nyt siellä Myrsky tekee omia temppuja, jotka on muutama ollut tosi hauskoja puujalkoja siellä. Aina touhuttu sinne tänne. Ja kaikista hauskin, mikä siinä on se, että kun Lahdessa on omaa maskottinsa, niin nyt ne maskotit vähän niin kuin veivaa sille keskenään, joka on taas niin kuin kaikki kotiin päin tuossa touhussa. Ja sataa molempien joukkueiden laari. Kyllä. Jaa, niin on Pekko Pelikaanin kanssa lähtenyt Myrsky sitten. Tätä se varmaan TikTokkin nyt tulee nähdä tuossa. Tukka nuotto sille. Siellä oli ihan hauska juttu. Esimerkiksi muisteltiin joku jakso sitä kuutiohommaa, missä pyöri kanin kuvat tuolla mediataululla, niin just tavallaan vastaavassa hengessä. Siinä katsottiin vaan puhelimen näytöltä kanajia. Se on niin paras Myrskyyn liittyvä tempaus, mitä on ikinä tehty, kun Myrsky yllätetään tuolta kuuluttajakopin nurkasta selailemassa pädiltä pupun kuvia. Mutta tavallaan mä haluan ottaa kyllä pienen sulan siitä hattuun, koska vielä siinä tuli kauhea kiire. Ja yliopiston kirjaston koneella on käynyt laittamassa ne jänikset sinne listaan, että saadaan valkattua, että minkälaista kaneista se Myrsky tykkää. Ei niin, joo, sä oot radio keskisuomalaisen tähtijuontaja, pikkusen no, on se pienen sulaa hattu. Voi jumala. Mä en tunnu sentään omia luistimia nyt tänne näytille. No ihan sama, vaikka mä oon kaikkien tullut sen jälkeen, kun varusta tänne, kun jätkän täällä, no, voin ottaa itselleni pienen sulaa hattu. Lähti niin kaukaa oikeesti. Aika kova. Ei, oli kyllä. Oikein hakin. Oli kyllä, haki niin kuin kyllä. Se, nyt oikeesti taputa selkää oikein kunnolla. Oman maalin takaa. Mulla koko Heikki, kentän läpi ja ylänurkka. Mulla oli vaan nää sun muistiinpanot, kato täällä, että ota pieni sulka hattuun. Niin. Kehu itseäsi. Niin. Joo, kehutaan Tommia. Niin. Tommi on kyllä huikea kaveri. On kyllä huikea. On se huippu, tämmöisen huippujuontajan kanssa on niin kuin helppo tehdä hommia. Siin tässä on. Näin. Että niin kuin tää ohjelma kantaa eteenpäin.
Ja Tommi näkee erinomais... ne vuodet, kun Radio Keski-Suomalaisella on niin kuin muokannut sen, mikä sä niin kuin oot nyt ihmisenä, henkilönä ja radiopersoona. Nimenomaan, mediapersoona. Niin. Radiokaalassa tästä... voitte äänestää Tommi Tyrväinen numerolla 4. Näinpä. Ja itse asiassa eduskuntavaalit ihan näillä näkee. Ja Tommin erinomaisuudesta kertoo mun mielestä myös se, että Tommihan siis ei edes arvanut eikä ennustanut, vaan tiesi, tässä joulutaulun jää tässä kultakypärän omistajan eli Jerry Turkuun. Joo. Onneksi olkoon. Se pullo, mikä sulla on toimitettu, se on tällä hetkellä meidän kotona pöydällä. Voin mä laittaa just viesti äsken, että mitä tämä pullolle paskaa viskiä tässä pöydällä. Puhuttiin hyvästä konnekista, mutta sen verran syö tuo häviö tuolla puustisella. Joo, kaveri otti täysin selvän kultakypärän niin. kantajan ja jätti muille luun käteen. Niin. Mä otan, saanko ottaa toisen sulon hattuun tässä kohtaa? Anna mennä nyt, kun on sulkija jo pöliseen. Koska siis nyt täytyy sanoa, että jos tarvii urheiluveikkauksesta tietoa, niin on tullut konttorilta jalkapallotietäjän titteli. 4 pulloa jallua, ei vaan 5 pulloa. Kyllä, joo. Mä ajattelin, että sitä ei tarvitse välttämättä kertoa ääni. Uusi mutta tästä kulkaa nasahti. Ja just iloisekseen, uutisekseen voin kertoa, että tuossa NFL Fantasy-kisassa, jossa veikallaan vähän niin kuin liigapörssin hengessä NFL:ssä, niin selvisin just tuossa meidän kausittaisessa liigassa niin välierävaiheeseen. Oho. Joka on niin kuin aivan uskomaton kova suoritus. Menee niin kuin vauhdilla. Pelkkää vaakalentoa. Just näin. Mä haluan elää sun elämää. Tommi on kyllä. Mietit näitä mun keviitä harteita tällä hetkellä. Niin. Huhhuh. On kyllä. Huhhuh. Siitä se johtuu. Näin menee. Mutta, hei, joo, ja sitten vielä nopeasti siitä tästä paidasta, niin tänään on valehtelematta 2 ihmistä tuolla Prismassa ja sitten erään tukkuliikkeen tykönä, niin yrittänyt multa päältä ostaa tämän, plus LinkedInissä lähestyy eräs edustava neitokainen, joka myös oli sitä mieltä, että hän haluaisi tällaisen paidan. Ja pyysi minua ilmoittamaan, mikäli pesussa kutistuu eikä mahdu enää päälle, niin hän voi sitten lunastaa tämän minulta. Tuo on kyllä mutta tyylikistä. No, ei tule kyllä myyntiin. Se on viime kaudellahan, että myytiin vielä silloin. Joo, viime kaudella oli se poistomyynti. Toissa kausi taisi olla se, kyllä, milloin näitä oli niin kuin hyllyt täynnä joka paikassa. Mutta on, minä tykkään tästä. Hemmetin. Aion kulkea koko viikon tämän päälle. Jees, mennäänkö eteenpäin? Mennään. Onko tässä jauhoittuna? 22 minuuttia on nyt mennyt. Missä vaiheessa aletaan uudet luistimet tähän? Katsotaan, jos jää aikaa. Mitenkä ajatuksia syksyn peleistä? Meillähän on tällä hetkellä semmoinen tilanne, ennen kuin kukaan sanoo yhtään mitään, että 9. S 45 pongoa, Jypsteri sen jälkeen 40 pongoa, IFK 40, HPK 40 ja Sporttiluortti 38 ja kaikki on tainnut pelata niin kuin yhden pelin sisään pelimäärät. Näin taisi olla jo. Ei siinä ainakaan isoja pelimääräeroja ole. Ajatuksia? No nyt jos ruvetaan niittää satoa. Se peli alkaa näyttää aika hyvältä ja Jukureita vastaan oli aika lailla näpissä mun mielestä koko matsi. Mutta sitten vaan lopussa pomppu sisään, pomppu ulos. Oikealla raiteella, kyllä mä haluaisin sanoa tosta sakista, niin Jyppi on kärkipäätä tällä hetkellä. Kun heti joulun jälkeen päästään taas pelaamaan, niin mä laittaisin kyllä tuohon Jyppi-Kärpät-peli on ykköstä pitkävetolappuun. Kyllä. Niin se mikä on 26. päivä. Yes. Joo, ja samoin tämä peli kanssa Jyppi-peli toissa lauantaina. Ne. Oli 3 pistettä otettavissa. Siinä oli ehkä aavistuksen Veiniltä 1 tai 2 maalia sellaisia, että olisi voinut hyvänä päivänä ne ottaa. Ja vähän onnenkantamoisella tuli vielä se viimeinen voittomaali pelikanssilla siihen ihan pelin loppuun. Jypillä oli hyvä ilme kyllä koko ottelun läpi ja peli oli erittäin raikasta ja viihdyttävää. Siis nautin suunnattomasti iskuareenalla katsoa sitä. Mut hyvällä, tai sanotaan, että pienellä huolellisuudella niin meillä voisi olla 6 pinnaa enemmän. No, mutta onhan se Veini ottanut ihan järkyttävän määrän koppeja. Se oli se on. Kotipeli, tämä viimeinen 41. Joo, siis ihan mielettömässä liekissä. Se seisoo päällään ja tavallaan itsevarmuus. Että niin ja sitten, mutta mä niin kuin, edelleenkin mä mietin sitä tässä näin. Plättihän meni sen Tapparaan ja se on Tapparassa selvinnyt pongojakin tuossa. Mm, nyt taisi tehdä tiistainakin. Niin teki. Heitti Börstan siinä. Tota, ei kun eilen, jos oli. Eilen. Milloin ne? Eilen, kun maanantaina, joo. Joo, eilen. Vittas mä kanssa pelaa samassa ketkyssä. Mä mietin sitä, että olisiko se kuitenkin tarvittaisiko meille se pakki tänne? Mm. Sulla on 41 torjuntaa. Mm. Niin kyllähän se puolustus on, nyt kun Nikuhan on pelannut hyvin, okei, maajoukkuekutsu tuli ihan aiheesta. Suhonen, mä oon tykännyt sitä koko kauan, sitä onhan sen kritiikkiäkin saanut, ei parhaimmillaan
ollut, tai verrattuna niin kuin aikaisimpaan kausiin, mutta on se mun mielestä niin kuin hyvä ollut. Ottavainen. Ottavainen on ollut hyvä. Peltolakin on parantaa koko ajan. Niin, että olisiko se semmoinen peruspakin paikka, vaikka niin kuin jengi väittää sitä, että pitäisi olla semmoisia niitä kuuluisia hybridipakkeja, jotka pitää olla kuitenkin hyviä kiekollisia, hyviä liikkuja ja hyviä siinä ja siinä, mutta niin kuin just semmoinen ihan siis semmoinen peruspakki, lyhyt syöttö viereen, ei mitään älyttömiä nousuja. Mm. Aina siellä alimmaisena. Onko niitä nyt vapailla markkinoilla? Mistä me semmoinen saataisiin? Ei niitä oikein ole. Tai kun mä just mietin, että tavallaan semmoinen siirtorajan pommipelaajahan olisi huikea saada. Mm. Milloinhan itse asiassa tässäkin tuli... Missä vaiheessa ruvetaan myymään, missä vaiheessa alkaa tyhjennysmyynti? Niin. Ja itse asiassa milloin tällä kaudella on siirtoraja? Helmikuun. No niin, taas mennään. Eli power break tuli siinä. Siinä tuli power break. Ei ollut Putinin mobilisoima sähkökatko, vaan ihan batterit loppu laitteesta. Tämä on yksi niitä meidän hurinanpoistokampanjoita, mutta jatketaan. Eli niin. Puolustava pakki. Ja vielä niin kuin siitä, mitä tuossa aiemmin puhuit, että tuossa jengit on niin lähekkään toiset. En sitä oikein kukaan muu kuin Saipa tippunut kelkasta. Mm. Ei. Niin se, että mä veikkaan, että olisiko siellä Saipassa ketään. Ei. No kun tässä näin... Tässä samaa miettinyt, että miten se tyhjennysmyynti alkaa, niin miten olisi? Kyllähän sitä Saipasta pois pian. Niin. Löytyisikö sieltä ketään semmoista, joka olisi riittävän laadukas peruspuolustaja? Siis siitä mä olen samaa mieltä, että se varmasti voisi olla, että se pikkusen tarvittaisi ehkä lihaa luiden ympärille. Tai nimenomaan, ehkä mulla on puhuttu sitä joka kerta tässä viime aikoina, mutta nyt mä... Valehtelisin, jos sanoisin, että on miettinyt aktiivisesti, mutta nyt tuli vasta mieleen, että voi olla vaikea tältä meidän kotoliikan sisältä ainakaan ketään saada pyöräytettyä. No, aina mikä mulle tulee mieleen, niin Kalle Maalahti. Se 90-kiloinen, se semmoinen. Maalahti voisi olla semmoinen. Niin, se voisi olla tuohon puolustukseen ihan hyvä, mutta se on niinku aina semmoinen, mikä tulee tällä hetkellä mieleen, mikä pystyisi... Niinku... Joo, kyllä se muuten saattaa olla, että jos enemmän halutaan vaihtoehtoja, niin sitten se on lähettävä kattoon tuonne Ruotsin kahta ylintä sarjaa. Ehkä Saksan sarjaa. Niin, se sitten, jos halutaan semmoinen hyvä puolustava puolustaja, niin voi olla aika vaikeaa tässä vaiheessa, että voi olla aika haluttua tavaraa on muuallakin. Kyllä mä luulen, että niille niin sanotusti markkinoita löytyy. Kyllä. Mutta onhan tämä nyt silleen tiukka, ja kyllähän tuo Veinin tuleminen oli semmoinen, että on uskomaton suoritus, että miten pystyy Brynäsi tuommoisen alkukauden jälkeen niin kasaamaan itsensä, ja sitten tulee tuohon ja ottaa tuommoisen vastuun, ja sitten kun ei kuitenkaan alkaa hirveästi pelannut. Jep. Niinpä. Niitä kuuluisia pelihaluja varmasti oli ihan kohtalaisen hyviä. Ja nyt on pelannut sitten kaikki pelinsä, sen jälkeen kun tuli tänne. Joo. Ei, en tiedä, onko edille jäljellä yhtään mitään, että kyllähän me nyt loppuvälissä tulee semmoinen mieleen, että kyllähän tässä tarvitaan kuitenkin, pelejä on melkein 30 jäljellä. Niin on siellä joku muukin nyt pelattava vielä, kun pelkästään toi... Niin, Veini. Pahin vaihtoehto olisi se, että nyt pelotetaan Veini väsyksiin, jonka jälkeen saadaan itsetunto romahtamaan, jonka jälkeen alkaa tulemaan näitä niin sanottuja oho-hupsmaaleja. Ja, koska Veinillä on ollut haasteita onnistua Jyväskylässä historiassa. Ja nyt kun tämä on lähtenyt tällaiseen, voisi sanoa, että täydellisyyttä hipovaan, työskentelyyn tämä maalivahtipeli hänen osaltaan Jyväskylässä, niin ei pelutettaisi Veiniä puhki. Annettaisiin Edille vastuuta tai sitten otetaan vaikka A-junioreista Leinonen paikkaamaan, mikäli tarvis on. Mutta olen vähän huolissaan, koska tosissaan on pelattu, Veini on pelannut 11 peliä putkeen. Ja on ollut ihan 3 pelin viikkojakin tuohon matkalle, niin varmasti tuntuu pohkeissa ja ehkä niin kuin henkiselläkin puolella. Mä oon sitä kanssa miettinyt tässä, että turkulainen on nakuttanut 32 pongoa ja johtaa pistepörssiin. Mm-hmm. Niin tässä voisi hiljalleen ruveta muutkin tekemään niin kuin silleen suht tasaisesti niitä. Että kyllähän siellä Gardnerilla on tekemään pisteitä. Sitten toi Braden Christopherilla on osumaan. Kyllä. Putilla on osunut aika tasaisesti, mutta se tykkikausi, minkä se
minkä se veti silloin, oliko 17-18, joo, 17-18 kaudella, niin se oli vähän semmoinen, että tämä oli vähän sama juttu kuin Roopalla ehkä, että se ei välttämättä kuitenkaan ehkä kerro sitä koko jutusta, koska jos me mietitään niin kuin sitä pelaajaprofiilia, mikä siellä Putilla on, hävytön one-timeri sitä vasemmalta puolelta. Kyllä. Ihan hävytön one-timeri. Ja nyt onko semmoisia ylivoiman pyörittäjiä siinä olemassa, on siinä Jerry. Jerry pystyy rakentamaan siihen. Mutta niin kuin, tämä on nyt vähän semmoinen, niin kuin, että nyt pitäisi niin kuin lueta ne pisteet niin kuin leviämään leveämmälle siihen tuohon rosteriin. Että jos nyt Jerrylle käy jotakin, että sillä pikkusen nivunen ottaa itteensä, niin siinä oikeasti siinä pitää niin kuin uhrata kanasta lähtien kaikki mahdollinen, että se saadaan kuntoon ennen playoffeja. Kyllä. Mm. Joo, ja viimeinen tai viimeisin peli, minkä Jyppi pelasi, niin Jerryhän minun mielestä kohtuu ansaitusti kahden pelin pelikielon arvoisesti. Vedettiin poikkarilla päähän. Liiga tuomiossaan sanoi, että se osui kaulaan, mutta kyllä minun mielestä se osui suoraan naamaan. No kyllä mä oon samaa mieltä kuin se. Mä en ymmärrä, minkä takia ne tuomarit edes pohti siinä hommassa, koska se, oli, siis se tuli siis niin älyttömässä tilanteessa. Mutta sitten mä katsoin suoraan tällä vanhalla tuomarin, että ei helvetti, että vetiikö se niinku tuosta niinku tuommoisessa täysin mitättömässä tilanteessa niinku ihan suoraan kyllä, kärsä. Kyllä, veti. Ja se johtui siitä, että siinä noin 20 sekuntia, 30 sekuntia aikaisemmin Jerry antoi semmoisen sanata, että ehkä kakkosen arvoisen taklauksen niin, mutta vähän selkäpuolelta. Niin, mutta se ei käy mikään ihan älyttömän paha ollut, että se oli normaali pelitilanne, mutta eihän semmoista lähdetä kostamaan sillä, että lyön päähän. No niin, nyt lähdet. Nyt lähdet, niin. Ja sanotaan, että siitä olisi voinut antaa ihan huoletta viisikin peliä pelikieltoa, enkä olisi ollut siitäkään yhtään kummissa. Niin mäkin ihmettelin, että kaksi peliä, missä nyt poikittaa sillä suuhun, ja sitten kun saa sillä, että näyttää selkää, että hidastetussa kuvassa numero 342 sekunnin sisällä, niin saadaan se pääosuma, niin siitä tulee 8 peliä. Kyllä. Niin sitten tosta ei tule yhtään mitään, koska toi on tahallinen kostoyritys, tai tahallinen, täysin tahallinen temppu. Ja se vahingoittamisyritys. Kostaminen. Niin. Kyllä. Että niin kajauttaa suuhun, niin se mua niin pikkusen ihmetetti siinä. Joo, olen samaa mieltä. Mutta Jerry on tosissaan, se on tällä hetkellä, tai Jerry on meillä tällä hetkellä semmoinen kruunun jalokivi, jota ei olisi varaa kyllä minkään syyn takia menettää rosterista. Mutta toi on melkoinen tiimalasi leikki, tai siis vaakaleikki ehkä. Et toisaalta se, että Jyppi playereihin tänä vuonna menee, niin kyllä se Jerryä tarvitaan. Monta peliä putkeen. Ja Jerryä tullaan ottamaan kovaa. Ei tämä ollut viimeinen kerta, kun Jerryä kolhitaan tämän kauden aikana. Nyt tästä, kun pelit vielä menee kovemmaksi ja paikoista käydään aika kovaa kilpailua, niin ja varmasti kultakypärä herättää vastustajissa mielenkiintoa. Mutta yksi, mitä mä oottelen vielä nyt todella mielenkiinnolla, että kuka rupeaisi tekemään pisteitä, niin Jokke Kemeli. Lähinnä sen takia, että just nyt tulee ihan sama. Ja nyt tulee nämä nuorten kisat. Koska mulla on semmoinen, voi olla, että mä oon ihan väärässä ja korjatkaa, mutta esimerkiksi Helenius viime kaudella, sehän tuli ihan eri ukkuna takaisin sen jälkeen, kun pelattiin ne junnukisat. Sieltä niin kuin pikkusen lisää itse luottamusta tuonne niin kuin hartiasuojaan ja oli kyllä kiva katsoa se loppukausi, vaikka ehkä kuitenkaan pelillisesti ei pärjätty juuri niin kuin mitenkään päin. Nyt on taas yksi sauma saada lisää onnistumisen kokemuksia ja silti kautta sitten. Tänne ajaessa mietin, että toivoin, että nyt olisi Kemelille hyvät kisat pisteiden valossa. Ja yksi, mikä tietysti siihen vähän saattaa antaa avuja, on Brad Lambert, joka pelaa samassa kentässä ainakin näissä harjoitusotteluissa kuin Jokke. Eli nyt on tavallaan tutut kaverit. Tosin Brady pelaa tällä hetkellä sentterin paikkaa, mutta anyways. Ja jos Jokke onnistuisi nuorten kisoissa hyvin, niin olen aika varma, että se heijastuu myöskin loppukautta. Ja toivoisin, että valmennus pystyisi reagoimaan peluttamalla Jokkea sellaisten pelaajien kanssa, jotka pystyisi ruokkimaan Jokkea, koska se vaatii myös sen. Mutta onhan se tällä kaudella näkynyt se karuus siinä hommassa aika raskaasti minun mielestä. Tämä on vähän kärjistetty, mutta kun se aikaa, se mitä on tuotu, on aika raskaasti ollut pelkästään muutama yksilösuoritus ja ylivoima. Se on se tuotanto tällä hetkellä ja sitten muutama taklaus, helvetisti kiekon menetyksiä. Et jotenkin se itseluottamus on kateissa. Ja mitä mä nyt on kattonut vastustajan ylivoimaa tai alivoimaa, niin ei siellä kukaan seiso enää hirvittävän paljon sen Joken vieressä.
että se kun aikaisemmin viime kaudellahan se oli, että se joku seisoi koko ajan vieressä ja käytännössä se muu ylivoima pelasi sitä 4-3 siinä, kyllä, että vierekkään seisoi siellä ja jutteli ja kyseli, että tota niin paljon oikeasti. No Lahdessa ei vartioitu ja niin sieltä vaan ylänurkkaan niin kiekko livahti. Ylänurkka heilatti. Mm. Että niin kuin se jotenkin mun mielestä, että mä toivoisin siitä, että tulisi nyt semmoinen, että tulisi semmoinen boosti sitä hommasta, mutta kun musta tuntuu, että meillä taitaa nämä kentät olla nyt vähän enemmän ja vähemmän tämä ykkönen jo sementoitu. No siltä vaikuttaa vahvasti. Mm. Ja myöskin kakkonen hyvin pitkälti. Kyllä. Ja sitten ketä sinne jää, niin nyt mä lataisin tässä, mä päästään aasisilla siihen. Nyt se Perttu on saanut peliaikaa. Mm. Onhan se vielä vähän niin kuin haikara jäillä siellä, että kun se ei tiedä oikein mihin suuntaan se menisi sille tota niin pelissä. Mutta siellä on paljon ollut myös hyviä suorituksia. Ne kaksi jäähyä sai sinne viime pelissä, tota, niin siellä, tota, mitkä ne oli siellä, ne oli kyllä ihan uskomattomia. Täytyy kyllä sanoa, että tuomareita, niin oliko toinen kampitus, jossa maila ei käynyt kyllä minun no mielestä lähelläkään? No ei se ollut lähelläkään. Se olisi ollut kyllä se linjaturmi käy sanomassa, että teepä nyt silleen, että käy sanomassa, että tämä ei ole mikään jää. Mm. Että se ei ollut, että jos se Perttu nyt saisi sitä niin kuin semmoiseen, mutta onhan se tietysti semmoisen, niin kuin, että se pystyisi sitä jokkeen ruokkimaan, mutta kun kesken kauden tulee siihen, lyödään tuommoisen kaverin kanssa, kun Jokelakin on kuitenkin jo mitään 50 liigapeliä hakattuna. Mm. Niinpä. Ylite. Enemmänkin jo. Niin. Ja pisteitä tehtynä, että se on niin kuin liigan vakiokamaa. Mm. Sitten sä tuut niin kuin uutena tuohon peliin. Että mistä siihen se sentteri löytyisi? Että me ollaan nyt taas semmoisessa alkutilanteessa, kun me huuttiin tänne sentteriä ja pakkia. Niin Plätti lähti. Mun mielestä sehän oli vähän ihmetys alku, että minkä takia tämmönen niin kehäraakki tänne tulee, mutta sen takia se varmaan haluttiin tänne, että se on kehäraakki. Mm. Että se on semmoinen niinku klassinen taitosentteri, mitä markkinoilla niinku oli tarjolla siinä vaiheessa. Mutta niinku se, että nyt se vaan se Jokelle, niin pitäisi saada sitä, koska se kiekollinen vastuu, mikä siinä on, en ole kyllä katsonut yhtään paljon sen peliajat on ollut pelissä, mutta aika vähän sitä tulee. Se YV on se paikka ja kyllä se puti pystyy ihan samanlaiseen amplaukaukseen periaatteessa, tai nyt ihan samanlaiseen, että on se ainutlaatuisen kova, helvetin kovaa lähteä ja etuyläpeltiin se joken veto. Mutta niin kuin sitten, kun se pitää olla kuitenkin kokonaisuus se YV. Mm. Eli se puti kannattaa olla sen takia siellä, koska ne on pelannut yhdessä sitä YVtä. Kyllä. Ja eihän se mitenkään huonosti se puti niitä pisteitä on tehnyt. No ei ole. Onko Jypin toiseksi paras maalintekijä tällä hetkellä? On. Ja sitten Niku taitaa olla kolmantena. Taitaa olla Niku ja korjataan tuosta. Putilla 8, Reed Gardinerilla 13, Jokella 8. Eli Reed on ottanut salaa kiinni. Kyllä, Reed on tehnyt nyt hyvin maaleja tässä viime aikoina. Puustinen on jaetulla kakkospaikalla Joken kanssa Jypin maalipörssissä. Et ei ihan huono, kuitenkaan. Ei. Yhden asian toi Kemelihan on tehnyt hirvittävän hyvin tälle kaikille jääkiekkoon harrastavien lasten vanhemmille. Mitä nyt tällä hetkellä ei valkoista erkkaa kuru 3 kierrosta niin siihen, että niin se erkka rullaa. Meillä on viime kauden alussa osuttu ja se on vieläkään niin kuin yhtä neljäsosaa mennyt siinä. Joo. Päätkö sen pienen kärjen sinne ja se on siinä semmoinen. Joo, se varmasti pitää paikkansa. Niin se, kun mun mielestä varmaan se Valmolle alkoinen erkka on sitä varten, että se näkee, missä se mailalla kärki on, mutta muuta käyttöä sillä ei ole sillä hommassa. No, ei sillä ainakaan noihin niin kuin rannareihin eikä lämäreihin, niin ei sillä ole mitään merkitystä. No ei. Joku kärkisvigu, jossa se voi olla se pieni kriittinen osanen sitä suoritusta. Mutta mitä me tarvitaan sitten, jos mennään kohti playoffeja, niin riittääkö meillä kuinka pitkälle Jypsterillä? Erittäin hyvä kysymys. Sikäli, mikäli Veini pysyy kunnossa ja häntä ei peluuteta puhki ennen kevään karkeloita, niin miksipä ei. Kyllä tämä suuntaus nyt Veinin tulon jälkeen joukkueelta ja se tavallaan se tason nosto, mikä on nähty, riittää siihen. Ehkä joudun pikkusen tulee alaspäin sieltä alkuperäisestä sijat 6-8, niin sanotaan, että se riittää sinne sijat 7-10. Joo, eli sä yhdellä pykälällä, joo. No, helppo seurata, kun sinä olet kaikki tietäväinen, mutta no, kyllä. Kehotaan nyt vähän muitakin kuin Tommia. Niin, mutta joo, mutta vaatii herkkyyttä varmasti valmennusjohdolta, etenkin maalivahti pelutuksen suhteen, ja sitten tämä
puolustava peruspuolustaja ei ainakaan haittaisi tätä taivalta. Eikä yksi hyvä sentteri, esimerkiksi Oula Paalave. No se on, sehän olisi kyllä taivaanlahja siihenkin niin Kemelin kanssa pyörimään. Kyllä. Peliä tekevä semmoinen sentteri, joka pystyy myös pelaamaan niin kuin kahteen suuntaan, että niin kuin, sehän olisi jackpot. No se olisi jackpot siihen, ja sitten eikö sillä se Playboy-tyttöystävä, sekin olisi väriä tänne Jyväskylään. Totta, niin onkin. Voitaisiin tuossa puustelihokikorneissa ottaa haastella. Hello, my name is Heikki vaan. Ei, se kyllähän se olisi Tommi, joka haastelisi sitä radio keskisuomalaiseen heti välittömästi. They call me Mr. Hans. Mr. Tommi, hello. Mutta Oulan lähdöstä Ruotsistahan on liikkunut tässä viimeisen parin viikon aikana huhuja, että saa nähdä miten. Olisi kyllä todella mielenkiintoinen nähdä Oula aika pitkän tauon jälkeen Jyväskylässä. Kyllä perkele siinä vaiheessa on pistetty joukkueeseen niin paljon rahaa, että sitten pitäisi mennä niin kuin oikeasti silleen, että kanalakannu on tuolla tuossa torilla. Kyllä. Ei, jos se ei palve ei alta 200 tonnia, niin ei niin kuin oikeasti nosta pyrstönsä pois autosta tuossa jahlin pihassa. Sitähän ei tiedä, kuinka tukalaksi hän kokee Ruotsissa olonsa, mutta toisaalta sitten täältä Suomesta löytyy useitakin seuraajia, jotka on valmiita maksamaan tämän summan, tai jopa varmaan vähän enemmän niin saadakseen Oulan palveluita. Tämä sentteripula on kuitenkin liigassa. Kaikilla muilla paitsi Kärpillä. No joo, Kärpät on oma lukunsa siinä, että heillä senttereitä riittää, mutta muuten peli ei kuli. Se oli kyllä itse asiassa ihan hauska. Mä en tiedä, se edellinen Jyppi Kärpät-peli. Se oli ihan mielenkiintoinen spekulaatio, mitä kuuntelin vierestä, että siinä vaiheessa kun Ohtoma pelasi sitä viimeistä vitosta. Ja joka kerta kun tuli vaihto, niin se marotteli sinne vaihtopenkille vaan, että ei jaksaa vielä, jaksaa painaa. Niin se, että kuinka paljon siihen pakistoon on laitettu rahaa tälle kaudelle, mä mietin sille, että ihan eilisen teidän pojat ollut tuppia puremassa myöskään. Kuinka iloisesti sieltä muokattiin takaspäin, että Kärppäpakistossa on noin 2/3 Jypin koko pelaajapudjetista. Niin, eikä niinku ketään muuta pääse kokeilemaan, mutta se oli päättänyt, että se ottaa nyt reppuselkää. Niin siis, mutta on se Ohtomaa, niin jos tuommoinen pakki olisi Jypissä, niin olisi se jotenkin käänteen tekevää touhua. Siellä voisi Nikukin, niin ei tarvitse edes katsoa selän taakse kertaakaan, kun tuommoinen jätkä on siellä alhaalla, niin tietää mitä tapahtuu. Kyllä. Juuri näin. Pelaa puolet peliä ja siellä vasemman pakin paikalle, ja Niku voi ottaa omasta päästä ja tehdä ihan mitä vaan, niin tietää aina, että siinä on niin kuin, ei soi omissa. Ei soi omissa, lähtee niin ihan sama tulee 3-1 vai 2-1. Kyllä. Ja syö kiekkoja sen kuin kerkiä sinne. On. Hieno pelaaja, mutta joukkue ei suorita ehkä sillä tasolla, mitä alkukauteen odotettiin. Mm. Kyllä. Mut mitäs Tommi, Jypin kevään kujet, riittääkö kuinka pitkälle traktorissa päätyy nafta? Niin, kyllä mä oon varannut jo paikan tästä mestaruusjuhlista, ettei kyllä mulla yhdet juhlat riittää. Sä juonnat tämmöistä. Niin. oliko radio keskisuomalaiset omien juontamassa. Oliko tämä huhu paikkansa pitävä, että Gettomasa olisi sinun kanssa tulossa tekemään kiekkolähetystä ja suunnittelemaan jo niin kuin livenä tätä juhlaa, että kuinka se Kortepohja Group pistää niin sanotusti syntetisaattorit laulamaan? No, laitetaan tähän tämmöinen parempi torno, että mä menen räppäämään sinne ja Gettomasa kato juontaa sitten. Että se. Niin, eli niin. Ei ole kuule minkään näköistä tarinaa. Sen osalta. Mä mietin vaan tätä sarjataulukkoa vielä, että kyllä mä silti niin kuin, tuossa on 10 pistettä kutospaikkaan tällä hetkellä. Todella tasainen sarja. Ja mä en ihan vieläkään ole valmis heittämään kirvestä kaivoon tuon suoran playeripaikan osalta. Tuossa kuitenkin tullaan pelaamaan varmasti ristiin. Kärpät Tepsi ei ole tavallaan vakuuttanut ihan sillä tasolla, mitä mä ajattelin alkukaudesta. Toi voi kääntyä vielä mitenpäin vaan. Jypillä tällä hetkellä nousujohteinen suhdanne. Mitä siihen tarvitaan lisää, niin punttitreeniä tai sitten tosiaan ostettuna muutama kilo lisää. Musta tuntuu, että yksi missä nyt hävitään aika rujosti noita tilanteita on maalien eessä ja siihen pitää keksiä joku juttu. Ja onko se sitten se romuloinen pakki vai sopiva lääkekuuri vai onko se mistä se kaivetaan, niin sitä mä en kyllä osaa sanoa. Niinpä. Tähän kun otit tähän suoraan playoff-paikkaan, niin nythän on Veinin tulon jälkeen, kun katsotaan liigan kuntopuntari 10 ottelun otannalla, niin Jyp on sijalla 7. Niin. Eli aika vahvassa nousussa, kun
alkukausi kontattiin siellä 13, 14, 15 sijoilla. Niin tämän, jos tämä noususuhdanne tai tämä trendi pitää kutinsa tuonne maaliskuulle asti, niin mikä ettei. Kyllä siellä saatetaan hyvinkin olla vitosena tai kutosena. Ja mä en tiedä, jännä niin kuin nähdä, että miten tota, niin peli kanssa loppukausi menee. Ne on ollut hyviä. Mitä te luulette, onko ne tuolla kolmen sakissa, kun runkosarja loppuu? Oh. Toivon, että olisi. On. On siis, ne loppupeijäiset tulee olemaan tota... No, mä uskon, että se on mikä siellä tällä hetkellä on. Se on Lukko peli kanssa Tappara. Andrei tuli takaisin, niin peli alkoi kulkee. Meinaatko, että IPA ei nouse tosta vielä ylöspäin? No, ei se nouse. Kyllä se on niinku... Telkaa tosta nyt sitten niinku... tippuu. Kyllä mä uskon, että se peli kanssa kestää. Mutta jos mä saan kommentti... Niin, onko sulla vielä jotain? Ei, kerro vaan. Mä uskon, että Jyppi menee sinne kasiksi. Se, minkä mä korotin silloin. Sen jälkeen kaikki oli sitä mieltä, että... Yksikin sitä kertoo, kun häntä vituttaa tuommoinen, kun haukutaan saatana, kun tehdään perkele tota, niin, hyviä hankintoja ja sitten tota, ei uskota joukkueeseen, niin kyllä mä nyt on, ja sitten mähän nostin, kun mulla olisi 8 vai 10, niin mä nostin 8. Niin tota, Kolehmaisen Janne sanoi sitä, että se oli HPK:ssa, kun sanoi, että mentiin niin helvetin kovaa joululle asti. Joo. Niin, että niin kuin oikeasti perälauta laulo koko ajan, että kun ei tiennyt, että miten saatana palautuu yöisin, että tota, niin, sai olla kylmää, kuumaa ja kaikkea siitä väliltä. Ja sanoi, että nyt kun alkaa herkistellä, niin kaikki muuttuu rautakorvella. Joo. Et siinä vaiheessa, kun lanttulaatikko on syöty ja nyt koettaa uusi vuosi, 3. päivä 1. niin uudet pelit, niin pitäisi alkaa semmoinen aika rivakka nousu. No nythän on se herkistely aika hyvä aloittaa, kun tässä on kuitenkin onko 10 päivää peräti taukoa Jypillä peleistä. Tapanipäivänä on Tapanipäivänä on seuraava. Siellähän se kuuluu se peli se, missä... Liikuntapääkaupunki. Joo, ja sitten, mutta siinähän on se, että tota, ne valmentajat ei saa olla paikalla sen sopimuksen mukaan tota, niissä reeneissä. Aha. Mutta nehän saa, pelaajat saa keskenään mennä tuonne reenaamaan. Niin just. Kyllä, kyllä. Että voihan ne... Tiesi, että siellä on vain klassinen, että... Kirjoitettu paperille ohje, tuota, että miten reenataan ja videotervehdys. Ykkösiä hierotaan. Niin jo, yksi paloletkuja laitetaan siihen niin Jypin junnu tyyliin sitten. Kyllä. Mutta niin kuin mun mielestä niin kuin nyt alkaa siihen, ja kyllä mä uskon siihen 8. Koska ei tuo 8, tuossa on 5 pongoa siihen 8 paikkaan. Kyllä. Mutta tota, niin, kyllä tuosta nousu alkaa, ja sitten mä en tuohon... Toi S-t on kuitenkin pelannut suhteessa niin kuin ihan liian hyvin. On. Siis aivan liian hyvin, koska tota, niin, ne on ihan liian korkealla minun mielestä siihen materiaalin verrattuna. Että sen Karikivi on pyörittänyt se, peluttanut todella hyvin sitä porukkaa, ja HPK on alisuorittanut ihan täysin. Ja mun mielestä KK samoin. Kyllä, KK etenkin kotona niin on ollut kyllä haastava. Oliko 2 on. Suoraa voittoa kotona tällä kaudella, oliko 8 vai 9 pistettä. Ja, mutta niin kuin KKlle, jos sitä joku sattuu Kouvolasta kuuntelemaan tätä, niin siellä on neroja. On sanottu, että juna pysähtyy Kouvolassa eikä mitään muuta ja kaikki muusta Pohjolatalon. Mm. Kyllä mä nauroin katketakseni siinä vaiheessa, kun mä katsoin sitä KK-peliä, sitten tuli se sisääntulo, kun ne tulee niistä junan tasoristeyksen portista sisälle. Se valo palaa sinne ja sitten soittoi, että tota, niin Bad Boy saa Hietolta Perkyntiltä. Niin mikä voisi niinku parempaa olla, että meillä täällä viritellään Jyväskylässä, täällä on täällä Hurrikaani, okei se Rock Like a Hurricane, on tosi se on hyvä biisi. Ja toimiva, mutta onko se kuinka jyväskyläläinen niin Klaus Mingi nahkalippahatussa, niin kuinka jyväskyläläinen se on, mutta onhan se Per Gynt kuitenkin osa Kouvolaa ja sitten just sen junaportti ja sitten kun ne din valot siinä käy ja sitten Bad Boy saa se on aivan uskomattoman hieno. Joo, se on. Mietin siis tuota sisääntuloa vielä, että mikä olisi jyväskyläläisempää, niin se olisi varmaan sitten Pojun poika saunoa ja yleensä tekee kiukalle heittoliikkeet ja sillä harvia sihahtaa monta kertaa ennen kuin se tulee savun keskeltä läpi. Noniin, tästähän lähti ilmanen vinkki. Saa ottaa taas, kun kerta voi olla, että otitte ehkä sen ilmaiset pääsyliput sinne pääkaupunkipeliin. Tommi jälleen nerokkaasti keksi yhden ilmaisen vinkin. Siellä on aikaa, kun siellä miettii näitä juttuja Radio Keski-Suomalaisella, kun se oma juotoslotti alkavassa, niin se miettii aina, että mitä pystyy olemaan, mikä on niin jyväskyläläisempää kuin itse jyväskyläläisyys.
On niin miten vähän, voisin kehittää itseäni ennen kaikkea tätä yhteisöä? On niin vähän juontoslotteja, että kerkee miettiä näitä ihan raamissa. Mun mielestä Vaajakosken pelikaanitkin voisi olla ihan hyvin semmoista vaajalla, vanhasta vaajalla tuplaovista, semmoista vanhasta liukuovista tänne kentälle. Ne olisi pitänyt kyllä säästää siitä, nimenomaan siitä vanhan vaajalan paikalla. Mutta hei, nyt meillä rupeaa kello tikittämään. Saako hei, alasarja katsausta vielä? Sinähän se tässä kiireenä olet, että jos sinusta tuntuu siltä, että kerkiät, niin anna mennä. Hei, kyllä, tämä täytyy käydä lävitse nimittäin. Mehän seurataan sitä kuuluisaa Savo-Karjalan lohko 4 kakkosdivisioonassa. Ja tällä hetkellä Lappeenrannan Pipo johtaa 34 pongoa, Urho kakkosena 30 pongoa ja Gladiators on sitten kolmantena 26 pommoa. Ja Vaajakosken ylpeys Pelikaanit, mä katsoin, että onko 0 pistettä tällä hetkellä. Ei ole tullut hirveästi voittoja, mutta niin kuin tiedettiin, niin kauteen lähdettiin vähän niin kuin vajavaisin siivin lentämään, jos sallitte tai käyttää. Pistepörssissä Henri Niemi, ei liikaa tainnut mun mielestä pelata, vaan onko ehkä muutaman peli, mutta Mestistä sitäkin enemmän. Johtaa, onko 10 peliä 13 plus 20, jos on ihan väärin katsonut, niin mun mielestä se alkaa 3 pistettä per peli on ihan ok. On se. Petja Summanen kakkosena 13 peliä, taas silläkin olla 31 pongoja, Jussi Viitanen, samanlainen Mestisjyrä, ja onko mun mielestä A-junnojen pistepörssin kolmonenkin joskus ollut, on 10.17 nakuutellut Gladiatorissa. Joo. Eli kaikki siis vanhoja noita Keupa-jätkiä ja Jyp-akatemia-jätkiä ja viime kauden lisessä. Ja sitten Vatti Virtanen, eli Mikko Virtanen, niin taisi silloin itse asiassa, joka nyt Gladiatorissa vielä pelaa, niin taisi silloin voittaa itse asiassa. Silloin oli A-junnojen pistepörssin pisteennätys aika pitkään, mutta Eemeli Suomi rikkoi sen sitten. Okei. Ja Vatilla taitaa 50 peliä, mutta siellä on Gladiatorissa taas kyllä se nippu on aika kova. Ja viime lauantaina niin Martti Jyssi näin tuolla harjoitushallilla alkulämmittelyssä ja sitten näin pari hyökkäjäpelaajaa, niin se kontrasti tuli siinä, kun Jyssi oli heiluttamassa jalkoja ja venyttelemässä takareisiä, niin meni tuohon vinkkiin sitten siitä illalla. Niin pari pelaaja tuli vastaan siinä ja olivat ostamassa virvokkeita pelin jälkeiseen toimintaan, mutta rauhallisesti kävelemässä. No niin. En mitä nimiä sanoa, mutta nauraskelin niille. Ja Mokeet Pelikaaneista, Juuso Kopra, arvatkaa monta torjuntaa. Teillä on ne siellä muistiinpanoja, että jätkä rupesi katsoa heti siellä. Mä yritän. Pelikaanien Juuso Kopra torjunut. Pelejä oli 10, kun sanoit. 13. 13. No kyllä siihen mahtuu tuommoinen 492 torjunta. Aika vaatimattomasti veikattu. 544. Saanko veikata vielä? No. 544. Oi, jumalta jätkä tiesi ihan toi. 85,5 on voittoprosentti. Ja sitten mä katsoin seuraavan torjunnan, joka oli, niin oliko 320. Henri Penttilä Peposta 8 peliä, 266 torjuntaa ja 95,3, mutta 544 torjuntaa. 13 peliä, ne on aika paljon. Ja ei ole mun mielestä pelannut edes kaikkia niistä peleistä, että se on pelannut varmaan puolet niistä, että se on otettu siinä vaiheessa, kun Pelikaanilla aika rumia lukemia on tullut, mutta on se 544 kuitenkin. On se. Se on hirveä määrä. Kyllä siinä jonkunlaisessa pelivireessä pysyy kyllä. Mm. Ja sitten meidän se kiimainen maaottelu, sitä ei pelattu sitten koskaan. Että Gladiators vastaan Israel. Joo. Mikäs siinä oli, että sitä ei pelattu? En tiedä yhtään, mutta musta vähän tuntuu siltä, että näkiköhän Israelin maajoukkue sen, että tämä voi olla tekemätön paikka, koska se Pepo vastaan pelattu. Ei Pepo, kun Lekia vastaan pelattu peli, jossa oli siis varmaan Lekin nelosketju, ja loput oli kaivettu sitä lähialueen nelostivarin jätkistä, niin nekin voitti sen mitään 17-2. Joo. Virallinen ilmoitus oli se, että Israel ei saanut pelaavaa kokoonpanoon tarpeeksi pelaajia. Okei. Okay. Eli ei saanut joukkuetta kasaan. Okei. Okay. No voi olla, että jos se kahdella kentällä olisi lähtenyt siihen hommaan, niin se olisi ollut 50-0. Niinpä. Ja kuluja olisi tullut enemmän sitä hommasta kuin itse sitä pelinautintoa. Ja loukkaantumisia ja ehkä. Kaikkea mahdollista. Mutta harmittaa kyllä Laukaa Gladiatorsien puolesta, koska siellä oli tehty aika paljon tästä pohjatyötä sille ottelulle ja niin. Sitä ehdittiin jo mainostaakin. Olisin suonut tämän kyllä tapahtumaan. Niin ja sitten paras ehitys on tuolle, että lähettäisikö janokkaiden pakkien kanssa pelaamassa Israelin maajoukkuetta vastaan. Tänään mä seuraan Israelin
Jääkiekkoliittoa Instagramissa, niin tänäänhän siellä kosiskeltiin ulkomaisia pelaajia tulemaan Israeliin pelaamaan. Mä luulen, että janokkaista pakeistakin saattaisi löytyä kyllä 3.-4. kenttiin, niin vastuunkantajia ihan hyviä siellä. Romuluiden laituri. Vapaapäivät voisi kibbutsilla poimia appelsiineja ja nautiskella siitä. Pitäisikö sun Heikki vielä lähteä? Vielä kerran. Niin Öljymäelle kävellä. One more time. Siihen Öljymäelle kävellä kyllä, siinä. Kyllä. Tota. On se. Siellä olisi. Nyt myö lyvään pakettiin. Minä olen tässä kuitenkin toimin mikserin haltijana. Niin ei mitään. Kiitos jätkät tästä syksystä. Kiitos, kiitos. Saatiin myö jotain aikaiseksi. Ja toivotaan, että tästä eteenpäin äänenlaatukin rupeaisi olemaan taas vähän lähempänä semmoista niin kuin standardia. Kiitos kaikille katselijoille, kuuntelijoille. Kiitoksia Boostelli Hockey Cornerin kautta meitä kuunnelleille tuolla hallilla. Ja tietenkin kiitoksia Jypille ja kaikille muillekin keskisarjassa jääkiekkoa pelaaville joukkueille. Ja hauskaa joulua. Nimenomaan. Joo. Hauskaa joulua. Erittäin hauskaa joulua ja rauhallista uutta vuotta. Mä luulen, että meillä seuraava jakso saattaa nähdä päivänvalon vasta ensi vuoden alkupuolella. On joo. 26. päivä pitää käydä kirkuun mikrofoniin sen liikuntapaikkakaupunkipelissä Jyppi Kärpät. Ja minä sitten tulen kirkumaan muuten vaan. Joo. Mä huudan ihan nykyään muutenkin tulla autossa ja joka paikassa. Hyvä. Vaajakosken Vaajalassa. Ilman kun niitä lappua otetaan siinä. Huomenna Hangossa huon siellä. Hangossa saakin huutaa, se on, Tommikin on huutanut siellä. Joo, ja niin. Ei, katsotaan ensi vuodelle. Meillä oli helvetisti oli hyviä ideoita tähänkin syksyyn, kun ottaa kaiken maailman vieraita ja puuta, mutta kyllä tässä aikataulut, kyllä näitä on säädetty näitä aikatauluja. On niitä säädetty, joo. Ja tästä otetaan opiksi ja ruvetaan tekemään semmoista ajolistaa vähän aikaisemmissa vaiheessa kuin tällä hetkellä. Mutta kello 12 päivällä. Joo, kyllä. Ja edelleen katsojat ja kuuntelijat, palautetta saa antaa, kyllä. Kehitysideoita, plussaa, miinusta, mitä vaan, posi ja negaa. Kaikkia termejä, onko Tommilla hyviä vielä termejä? No just meinasin, että saa antaa, mutta me ei missään tapauksessa lueta tai reagoida niihin. Nimenomaan. Joo. No kyllä me välillä reagoidaankin, jos on hyviä. Tommille tulee vaan niin paljon palautetta näillä niin keskisuomalaisilla, että on se pelkkää positiivista. Niin on. Mutta mitä tykkäätte joulupaidasta, kun lähdin tuonne lapsen joulujuhlaan? Kyllä toi on hieno. Dayside on kyllä hieno yhtye 90-luvun alkupuolella aika alkunsa saanut ja olen itsekin kova fani ja etenkin tuolla selkäpuolella oleva tuo tuommoinen himmeli, eli joulun tähtöinen Dry Fiction, niin se herättää kyllä lämpimiä tuntemuksia. Kyllä, hyvä. Kiitos ja hyvää joulua, onnellista uutta vuotta kaikille. Kiitos. Kulkuset. No ne.